Väinölän niemi, tai lempinimeltään Vänäri, kuten kuopiolaiset sitä kutsuvat, on virkistysalue ja yksi Suomen vanhimmista rakennetuista kaupunkipuistoista. Se kuuluu myös valtakunnallisesti merkittäviin rakennettuihin kulttuuriympäristöihin Suomessa. Tämä aiemmin Pappilan ja Kinnulan niemenä tunnettu alue tuli kaupungin haltuun seurakunnan kanssa tehtyjen sopimusten kautta vuonna 1858. Niemeä alettiin kunnostaa heti puistoksi, ja sen tuloksena niemestä syntyi yksi maamme vanhimmista kaupunkipuistoista. Hyvin pian siitä tulikin suosittu virkistys- ja huvialue. Nimensä Väinölän niemi on saanut niemessä sijainneesta vuonna 1861 avatusta Väinölä-nimisestä ravintolasta, joka nykyisin tunnetaan nimellä Peräniemen kasino. Urheilu on vahvasti näkyvillä Väinölän niemellä. Yleisurheilustadionin lisäksi alueella on lentopallo, koripallo ja tenniskenttiä, kaksi uimarantaa ja niin edelleen. Ensimmäinen uimalaitos tänne Väinölänniemelle rakennettiin 1886. Uimala purettiin 1928 ja tilalle rakennettiin tämä nykymuotoinen, hyppytorneineen, huoltorakennuksineen oleva uimala. Täällä on aikoinaan järjestetty uimahyppykilpailuja ja uintikilpailuja jopa Suomen mestaruustasolla. Nykyisin tämä Väinölänniemen uimaranta on Kuopion suosituin uimaranta. Väinölänniemen urheilustadionin historia on perinteikäs. Täällä ovat kilpailleet monet kotimaiset ja ulkolaiset suuruudet. Täällä esimerkiksi juoksijasuuruus Paavo Nurmi on rikkonut maailman ennätyksiä 2000 metrillä ja 10 000 metrillä. Unohtaa ei sovi myöskään Kuopion omaa poikkaa Hannes Kolehmaista. Häntä sanottiin lentäväksi suomalaiseksi. Hän oli ensimmäinen suomalainen olympiavoittaja. Voitti Tukholman olympialaisissa 1912. Peräti 3 kultaa ja 1 hopean. Myöhemmin hän voitti myös Antwerpenin olympialaisissa kultaa maratonilla. Urheilustadion on ollut monien tapahtumien pitopaikkana. Kalevan kisat täällä on järjestetty kaikkiaan 5 kertaa. Ensimmäisen kerran jo vuonna 1908. Ja viimeisin 2014. Jalkapallo on ollut myös vahvasti mukana. Kuopion palloseura pelasi kotiottelunsa täällä 1930-luvulta aina vuoteen 2005 saakka. Täällä on järjestetty paljon kulttuuri- ja urheilutapahtumia. 1882 Väinölänniemelle rakennettiin teatteritalo, joka tuhoutui tulipalossa vuonna 1967. Rakennus tunnettiin nimellä Lottahovi ja Väinölänniemen hovi. Teatteri- ja ravintolatoiminnan lisäksi rakennuksessa harrastettiin myös urheilua. Se oli myös Työväenteatterin oma näyttämä. Silloin kun Väinölänniemestä alettiin rakentaa kaupunkipuistoa, tänne myös rakennettiin tällaisia huvimajoja.
Näitä on kaikkiaan 3 kappaletta näiden kävelyteiden varsilla. Täällä on mukava levähtää ja katsella kauniita järvimaisemia. Väinölän niemellä on järjestetty laulujuhlia, kesäteatteria, konsertteja, rocktapahtumia ja niin edelleen. Se on taipunut hyvin monipuolisten tapahtumien näyttämöksi historiansa aikana. Tuolla Salmen vastakkaisella rannalla on Rönön saari. Aikaisemmin Rönön saareen oli pelkästään veneyhteys. Vuonna 1988 tänne rakennettiin tämä silta ja sen jälkeen asutusta alkoi Rönön saareen tulla enemmän. Keskustaan tästä on matkaa noin 2 kilometriä ja Rönön saari on nykyisin hyvin arvokas, arvostettu asuinalue ja voidaan sanoa, että varallisuustaso on Kuopion korkeimpia tällä hetkellä Rönön saaressa. Monien muistissa on vieläkin Väinölänniemen TT-ajot, joissa kilpailivat monet tunnetut nimet, kuten Jarno Saarinen, Teuvo Länsivuori ja niin edelleen. Moottoriurheilua ei nykyisin Vänärillä juurikaan järjestetä, mutta paljon muita tapahtumia. Se tulee säilymään kuopiolaisten suosimana kaupunkipuistona, jonka arvo vain kasvaa ajan myötä.